joskus on ollut eläimiä, joilla on kova kuono, jolla voi kaivaa esimerkiksi kuopan, kivikkoon josta löytyy suuria pähkinöitä. pähkinät Ovat auttaneet elukoita kasvamaan tuolla tavalla, niin että ne voivat. möngertää. Toinen Mielenkiintoinen fakta, on että ihmisillä ei ole tällaista. kuono. Ihmiset Ovat kaivaneet kuoppansa, lapiolla jolloin pähkinät löytyvät. helpommin. Piste.